Oli mies ja nainen. He asuivat pientä huonetta pienessä kaupungissa. Saivat pientä palkkaa pienistä töistään. Eivät he sillä paljoa voineet ostaa, mutta paljonko sitä nyt pienet ihmiset tarvitsevat. Ja jos he joskus jotain suurempaa tarvitsivat, löysivät he sen kaupungin suurista roskasäiliöistä. Ihmiset kun heittävät pois kaikenlaista, tarpeellistakin tavaraa. Miehellä oli pieni polkupyörä, jonka eturenkaan päällä oli pieni kori. Eturengas oli vähän pienempi kuin takarengas. Se oli löytynyt roskalaatikosta alkuperäisen rikkoonnuttua. Pyörällä mies ajeli pieniin töihinsä, ja korissa toi naiselle kaikenlaista pientä, jota arveli tämän tarvitsevan. Ihmiset kun heittävät pois kaikenlaista, tarpeellistakin tavaraa. Kerran mies sitten löysi roskalaatikosta vauvan. Se oli pieni ja ryppiinen, mutta ihan uuden näköinen. Mies vähän kummasteli, miksi joku oli heittänyt pois ihan uuden vauvan, mutta ihmiset nyt heittävät pois kaikenlaista. Mies laittoi vauvan pyöränsä koriin ja vei sen kotiin naiselle. Nainen ilahtui kovasti vauvasta. Sellaisen hankkiminen uutena olisikin ollut kovasti hankalaa. Varsinkin, kun tämäkin tuntui tekevän ihan hyvin kaiken sen, mitä vauvan kuuluukin tehdä. Se söi, nukkui ja kakkasi. Ja kun se oli kaiken saanut tehdyksi, saattoi se joskus iloisesti jokelleella naiselle. Mies ja nainen päättivät ryhtyä vauvalle isäksi ja äidiksi. Pian vauvasta kasvoi lapsi. Lapsen kasvaminen oli muutoin mukavaa, mutta mies joutui koko ajan kulkemaan etsimässä lapselle uusia vaatteita. Se kun kasvoi ulos tai kulutti puhki entisiä vaatteitaan. Onneksi lasten vaatteita löytyi helposti. Ihmiset kun heittävät niitä aika paljon pois. Ehyenäkin. Kun lapsesta kasvoi poika, alkoi mies ottaa häntä mukaansa pienille retkilleen. Poika löysi joskus itselleen pieniä tavaroita leikkikaluiksi. Ihmiset kun heittävät pois kaikenlaista, mukavaakin tavaraa. Löysipä poika itselleen oman polkupyöränkin. Se oli aika vanha, eikä parhaassa mahdollisessa kunnossa. Mutta riittävällä huolenpidolla siitä sai ihan hyvän pyörän, josta poika oppi pitämään. Ja kerran mies ja poika löysivät roskalaatikosta pienen koiran. Sitä ei kyllä kukaan ollut sinne heittänyt. Se oli itse tullut syömään leipää, jota roskiin oli kaupasta heitetty. Kaupoista heitetään pois syötävääkin ruokaa. Poika halusi ottaa koiran omakseen
joten koira päätti pitää alkuperänsä omana tietonaan ja seurasi miehen ja pojan pyöriä tyytyväisenä kotiin. Kun poika kasvoi, hän saattoi käydä roskalaatikolla yksinkin. Mutta monesti koira tuli hänen mukaansa. Poika etsi kaikenlaista mukavaa itselleen ja äidilleen vietäväksi. Koira etsi leipää. Mutta joskus koira löysi donitseja ja ne he jakoivat. Siitä poika ei kertonut äidille. Sitten poika löysi roskalavalta naisen. Joskus ihmiset heittävät tuoltaan pois ihmisiäkin. Nainen oli aika laiha, eikä parhaassa mahdollisessa kunnossa. Mutta poika tiesi, että riittävällä huolenpidolla hänestä saisi hyvän vaimon, josta poika oppisi pitämään. Poika päätti ryhtyä naiselle mieheksi.